Sitä on kysytty, että mitä tarkoittavat nämä QR-koodit täällä näyterasioiden päässä. Käydäänpäs kysymässä asiaa meidän asiantuntijalta Kyöstiltä. Moikka Kyösti. Moikka. Eli nyt olisi tarkoitus selvittää tämän QR-koodin käytön, mikä on ilmestynyt tuonne rasian toiseen päätyyn. Eli tarkoitus on siihen rasian numeropäätyyn kirjoittaa se juoksuva numerointi ja sitten hyödyntää sitä QR-koodia tässä meidän tilauslaari-appissa. Me voi näyttää, miten sitä käytetään tuossa jatkossa. Eli nyt tämä kyseinen näytepiste on paikannettu tuolta paikannan lohkosijainnin mukaan. Ja niin seuraavaksi sitten skannaan tuon QR-koodin tuohon olemassa olevaan kohtaan. Eli siinä on tuo näppäin skannaa, jolloin kamera avautuu ja skannataan tuo rasian QR-koodi. Tunnistaako se sitä sieltä nyt? Joo niin, eli luenta onnistui tuon muovinkin läpi, eli nyt voidaan jatkaa seuraavaan näytteeseen. Ja tällä annetaan nyt sitten peruslohkotunnus. Peruslohkotunnus on tullut sieltä lohkoaineiston kautta suoraan ja sitten jatkossa, tai nykyään tulee myös tuo lohkonimikin se jo automaattisesti. Joo. Voiko näitä tarvittaessa muuttaa tässä? Kyllä, tuohon voi muuttaa nimiä ja lohkotunnuksia voi laittaa tarpeen mukaan lisää, jos siihen on liitetty esimerkiksi joku pienempi lohko sitten samaan näytteeseen, niin siihen vaan kirjoitetaan se perään sitten pilkkujen erottaminen. Joo. Ja tällä QR-koodilla näytteen tiedot yhdistyy nyt sitten tähän näyterasiaan. Ja se helpottaa käsittelyä tuolla meillä laboratoriossa ja sitten... Laboratorio kiittää kyllä, jos se QR-koodi on sitten tallennettu, mutta se ei ole mikään pakollinen tieto, että jos ei halua sitä kuvata, niin sen voi jättää väliin. Joo. Ja vanhemmissa rasioissa, mitä tuolla maailmalla vielä varmasti pyörii jonkun verran, niin siellähän ei tuota QR-koodia ole, että tämä löytyy vain näistä meidän uusimmista rasioista. Joo, kyllä näin on. Hyvä, kiitoksia.